Nämä alakohtaiset neuvottelut ovat pyörähtäneet itse asiassa meidän kaikilla sektoreilla käyntiin. Valtiolla Pardia neuvottelee tehyläisten puolesta. Ja sitten täällä kuntapöydässä me emme ole tällä hetkellä samassa pöydässä näiden muiden järjestöjen kanssa, koska tämä 2007 tapahtunut irtautuminen tästä pääsopijajärjestöstä niin yhä rassaa. Eli tehy sitten on omana itsenään ja muut neuvottelevat sitten siellä pääsopimuspöydässä, mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö Tehy neuvottelisi niiden 75 000 tehyläisen puolesta, jotka siellä kuntasektorilla työskentelevät. Ja nyt sitten se, että mitä hallitus, meillä on juuri äsken päättynyt hallituksen kokous, niin hallitus linjasi näitä alakohtaisia tavoitteita sillä tavalla sekä kunta- että yksityispuolelle, että mahdollisimman yleiskorotuspainotteisia. Eli niin vähän paikallista järjestelyvaraerää kuin voi, koska ne sopimuskorotukset on kuitenkin melko maltilliset, niin tämä yleiskorotuspainotteisuus olisi hyvä. Mutta että tätä samapalkkaisuutta pyrittäisiin sitten myös edistämään tässä. Että tämä on ehkä se niin kuin sellainen pääasia. Ja lähinnä sitten ne tekstit tulee sieltä niiden valtiovallan toimenpiteiden kautta, koska ihan kaikilla sopimusaloilla on se, että nämä tekstit, että tekstitkin maksavat, eli sitten jos kauheasti näihin teksteihin satsataan, niin se tarkoittaa, että se on niistä sopimuskorotuksista pois. Mutta siellä kuitenkin on meille tärkeitä asioita liittyen työaikoihin ja liittyen sitten näihin tehtäväjakoihin ja tehtäväsiirtoihin, että se tietysti sitten tässä matkan varrella näkyy, että miten, kuinka paljon niihin voidaan sitten mahdollisesti, miten ne edistyvät siellä pöydässä ja miten niihin voidaan rahaa laittaa. Sitten tämä päätöksenteko menee vielä tässä jatkossa sillä tavalla, että hallitus on nyt päättänyt, että valtuusto kutsutaan koolle 2.11. käsittelemään tätä ajankohtaista neuvottelutilannetta ja sitten seuraavaksi silloin 24.11. jolloin sitten katsotaan, että ollaanko me näillä meidän kaikilla sektoreilla, eli valtiolla, yksityispuolella ja kunnalla päästy sitten näissä alakohtaisissa neuvotteluissa sellaiseen tulokseen, että voidaan tehdä päätökset omalta osalta.